perustaminen ja hallituskriisin peruminen. Politiikan kuuma päivä huipentuu A-studioon, jossa vieraina ovat muun muassa perussuomalaisten puheenjohtaja Jussi Halla-aho ja Uusi Vaihtoehto-ryhmän johtajat Simon Elo ja Tiina Elovaara. Tervetuloa mukaan. Kysymys ei ole vain siitä, että Jussi Halla-aho valittiin puolueen puheenjohtajaksi, vaan niistä tahoista, jotka yhdessä puolueemme kaappasivat. Se, minkä yli 500 000 on vaaleissa antanut, sitä ei alle 1000 ihmistä voi ottaa pois. Minä yritän aina ajatella hyvää ihmisistä. Minun oli vaikea uskoa, että tekeillä on tämänkaltainen äänestäjien pettäminen, tämänkaltainen operaatio. Olin odottanut, että yksi tai muutama yksittäiset kansanedustajat saattavat tehdä sellaisia johtopäätöksiä, että nyt valitun johdon alaisuudessa toimiva perussuomalaiset ei enää ole heille sopiva puolue. Mutta näin laajaa liikettä en olisi osannut odottaa. Tervetuloa Jussi Halla-aho. Kiitos. Sanoit, että odotit, että muutama ehkä voi lähteä, mutta 22 kansanedustajaa on lähtenyt perussuomalaisten ryhmästä. Kenen lähtö kirpaisi eniten? En halua mainita nimiä. Osan ihmisistä tunsin paremmin pidemmältä ajalta, osan vähän huonommin. Tietysti olen pettynyt kaikista. Jotkut olivat hyviä kavereita, läheisiä ystäviä, mahdollisesti ovat vieläkin, mutta toisaalta niin lähtiöissä kuin jääjissä oli yllätyksiä. No, Sampo Terho on pidetty sinun ystävänäsi. Onko hän vielä sitä? No, emme ole keskustelleet tämänpäiväisen tapahtuman jälkeen. Aiotko ottaa hänen yhteyttä jossain kohtaa? No, ei nyt juuri ole tarvetta ottaa hänen yhteyttä, mutta epäilemättä olemme tekemisissä myös jatkossa. No, viime päivät ovat varmasti olleet rankkoja. Sanoit, että aiot sitoutua hallitusohjelmaan täysin, kuitenkin lensi tulos hallituksesta. Eilen varapuheenjohtaja Laura Huhtasaari totesi, että se Kesärannan eilinen tilaisuus oli täyttä näytelmää, ei ollut mitään mahdollisuuttakaan päästä tai jatkaa hallituksessa. Ja tosiaan tänään 22 puoluetoveria petti ja lähti kävelemään. Niin onko näinä päivinä tullut semmoinen olo, että sinua vedätetään? No, epäilemättä kulisseissa on tapahtunut kaikenlaista aina viikonlopun puheenjohtajan valinnoista lähtien ja mahdollisesti jo ennen niitä, koska kyllähän tällaista vaalitulosta tietysti pidettiin vähintäänkin mahdollisena, ellei jopa todennäköisenä ennen puoluekokousta. Minä en ota näitä henkilökohtaisesti. Minä pyrin tekemään politiikassa parhaani niillä keinoilla, jotka kulloinkin on käytettävissä. No, mikä on tällä hetkellä oma analyysi siitä, että miksi näin kävi? Niin, me ilmoitimme tosiaan neuvotteluissa pääministeri Sipilän ja valtiovarainministeri Petteri Orpon kanssa, että me olemme tällä hallituskaudella valmiit sitoutumaan yhdessä sovittuun hallitusohjelmaan. Toisaalta teimme selväksi, että haluamme korostaa ennen kaikkea meille keskeisten hallitusohjelmakirjausten ja toimenpidekirjausten toteuttamista, etenkin liittyen maahanmuuttopolitiikkaan ja eurooppalaiseen integraatioon, jotka ovat meidän äänestäjillemme hyvin tärkeitä kysymyksiä. Ja silti tämä ei kelvannut. No, meille annettiin ymmärtää, että ei riitä sitoutuminen hallitusohjelmaan, vaan että nykyinen hallitusohjelma on hallituskumppaneille, varsinkin maahanmuuttoon liittyviltä osin jo itsessään siinä rajalla tai jopa sen rajan yli, mitä he voivat hyväksyä, ja he eivät voi sallia näiden kirjausten korostamista. Toisaalta edellytettiin, että meidän pitää paitsi hallitusyhteistyön puitteissa myös laajemmin sitoutua esimerkiksi syvenevään eurooppalaiseen integraatioon sellaisissa kysymyksissä, jotka esimerkiksi Brexitin jälkitunnelmissa varmaan nousevat esille, kun Ranskan uusi presidentti ja Saksan liittokansleri ovat varsin avoimesti tehneet selväksi, että he aikovat ajaa syvenevää integraatiota. Hallituskumppanien näkemyksen mukaan tämä on se kehitys, jossa Suomen tulee olla eturintamassa, ja edellytettiin, että perussuomalaisten pitää olla myös valmis sitoutumaan tällaiseen. No, nyt teillä on perussuomalaisten ryhmässä 15 kansanedustajaa. Mahdollistaako nyt tämä sitten sen tilanteen, että nyt voitte tehdä juuri sellaista politiikkaa, ehkä tiukempaakin maahanmuuttopolitiikkaa, kun ei ole enää kukaan pulikoimassa vastaan?
Niin, täytyy muistaa se, että puolueen ohjelma ja hallitusohjelma ovat kaksi eri asiaa. Jotta hallituksia olisi mahdollista muodostaa, kaikkien hallituskumppaneiden täytyy pystyä sitoutumaan hallituskauden ajaksi toteuttamaan nimenomaan sitä hallitusohjelmaa, mutta tämä ei muuta sitä, että meillä on tietysti oma perussuomalainen ohjelmamme, joka monilta osin on erilainen. Ja aivan samoin on asianlaita kokoomuksen ja keskustan osalta. Voiko se nyt tiukentua se perussuomalaisten ohjelma, kun ollaan siirtymässä oppositioon? Perussuomalaisilla on erinomainen eduskuntavaaliohjelma vuodelle 2015 ja siltä pohjalta aiomme tehdä rakentavaa oppositiopolitiikkaa. Eli ette aio muuttaa politiikkanne kärkeä millään tavalla, vaikka siirrytte oppositioon? Kuten olen sanonut puheenjohtajakampanjassa, minulla ei ole tarkoitusta muuttaa perussuomalaisia puolueena tai perussuomalaisten ohjelmaa. Se, mikä on koettu kentällä ongelmaksi ja se, mikä varmaan johti näihin puheenjohtajavalintoihin Jyväskylässä, on, että kentällä ja äänestäjäkunnassa on sellainen kokemus, että puolueen johto ei ole pitänyt riittävästi ja riittävän ponnekkaasti esillä juuri niitä asioita, jotka erottavat meidät voimakkaammin muista puolueista ja jotka ovat keskeisiä syitä sille, että ihmiset äänestävät juuri meitä, eivätkä muita puolueita. No nyt tosiaan 15 edustajaa on vielä perussuomalaisten ryhmässä. Pysyykö tämä ryhmä nyt kasassa vai onko vielä lähtiöitä? No minähän en pysty tähän kysymykseen vastaamaan. En olisi aamulla osannut arvata, että 20 kansanedustajaa lähtee, 22 ilmeisesti tällä hetkellä lähtee perussuomalaisten ryhmästä. Me pidimme tänään eduskuntaryhmän ylimääräisen kokouksen tämän tilanteen tiimoilta. Kävimme hyvän keskustelun ryhmään jääneiden edustajien kesken ja uskon kyllä, että tämä kokoonpano kestää. Kokoonpano kestää. Tuleeko siihen jonkinlaisia johtomuutoksia? Toimi Kankaanniemi irtisanoutui jo ryhmäpuheenjohtajan tehtävästä. Kuka tulee hänen tilalle? Niin, tämä oli tosiaan Toimi Kankaanniemelle hyvin vaikea paikka henkisesti, minkä ymmärrän oikein hyvin. Ja se on tietysti harmi meidän kannaltamme, koska hän on ollut hyvä ryhmäpuheenjohtaja. Myös ensimmäinen varapuheenjohtaja Elomaa erosi ryhmästä ja liittyi uuteen. Ja meillä tänään johti puhetta toinen varapuheenjohtaja Leena Meri. Me pidämme seuraavan kokouksen torstaina, järjestäydymme uudestaan ja valitsimme uuden puheenjohtajiston. No millä tavalla puheenjohtajana aiot nyt eheyttää ryhmää tai luoda ryhmähenkeä ja saada semmoista fiilistä, että tästä vielä noustaan? No se on tietysti ensisijaisesti ryhmän sisäinen asia. Meillä on nyt hyvin paljon tekemistä puoluetoimistolla ja eduskuntaryhmän kanssa ja meidän täytyy olla yhteydessä meidän paikallisjärjestöihimme, piireihimme, kartoittaa hiukan sitä, mikä on tilanne, koska tällä tilanteella on huomattavia heijastevaikutuksia kaikille tasoille. No, minkälaista viestiä olet ihan henkilökohtaisesti saanut kentältä, kun on kuitenkin puhuttu siitä, että 1000 ihmistä kaappasi puoluekokouksen viikonloppuna ja siinä jäi sitten satoja tuhansia vähän niin kuin ruikuttamaan rannalle, niin mitä olet itse saanut, minkälaista viestiä? Niin, kaikilla puolueilla on tapa valita puheenjohtajisto. Meillä ne ovat paikalle tulleet puolueen jäsenet. Mitä nämä puoluejäsenet ovat nyt sitten tämän kokouksen ja tämän päivän tapahtumien jälkeen? Minkälaista viestiä ovat sinulle lähettäneet? No pääasiassa on tullut meidän suuntaamme positiivista viestiä. Ihmiset ovat vakuuttaneet pysyvänsä perussuomalaisissa. He ovat aina olleet perussuomalaisia tai ainakin pitkään ja aikovat olla sitä jatkossakin. Jussi Halla-ahon perussuomalaiset on se, missä he haluavat siis pysyä. Ei ole mitään Jussi Halla-ahon perussuomalaisia, vaan on perussuomalaiset rekisteröity puolue, josta on loikannut joukko kansanedustajia ja perustanut uuden ryhmän. No minkälaista, jos katsotaan vähän tulevaisuutta, niin nythän perussuomalaisten kannatusluvut ovat laskeneet sinne alle 10 aika monessakin eri mittauksessa, niin nyt kun ajatellaan jo ihan tulevaa, tässä ei ole kovinkaan pitkä aika eduskuntavaaleihin, niin minkälaista kannatusta nyt tämä pienempi ryhmä lähtee tavoittelemaan? Meillä on tavoitteena olla suurin puolue seuraavissa eduskuntavaaleissa. Ei tämä tavoite ole muuttunut miksikään ja tämä on sitäkin tärkeämpää, että me olemme monissa hyvin tärkeissä kysymyksissä ainoa vaihtoehto kaikille muille puolueille. Ja jotta me pystymme nykyistä tähän astista hallituskautta tehokkaammin edistämään omia tavoitteitamme, meidän yksinkertaisesti on pakko olla suurin puolue. Mutta onko mahdollista, että kuitenkin tämä uusi vaihtoehto, joka nyt perustettiin, että se syö teiltä kannatusta, koska kovin erilaisia te ette ehkä kuitenkaan ole?
Niin, se on ihan hyvä huomio tämä viimeinen ja onkin mielenkiintoista nähdä, millä tavoin tämä uusi vaihtoehto nyt sitten asemoi itsensä, kun siellä on kuitenkin paljon ihmisiä, jotka ovat ratsastaneet monissa vaaleissa hyvin maahanmuuttokriittisillä teemoilla ja oikeastaan juuri niillä teemoilla, jotka he nyt kokevat tällä hetkellä ongelmaksi perussuomalaisissa. Hyvin vaikea ennakoida, mutta tyypillisesti loikkareiden kohtalo ei ole ollut kovin hyvä politiikassa. No mennään kysymään, mitä he aikovat nyt. Siirrytään tuonne toisen pöydän ääreen. Siellä odottavat Simon Elo ja Tiina Elovaara, jotka siis olivat mukana tänään perustamassa Uusi vaihtoehto-ryhmää. Tervetuloa mukaan keskusteluun. Kiitos. Jussi, mitä haluaisit sanoa nyt tässä, kun istutaan saman pöydän ääressä Simonille ja Tiinalle? No ehkä voisin kysyä sitä, että kun tosiaan keskeinen kilpakumppani Sampo Terho puheenjohtajavaalikampanjan aikana monen kertaan teroitti sitä, että hän on tullut politiikkaan maahanmuuttokriittisillä teemoilla ja että oikeastaan poliittisen substanssin osalta meidän välillämme ei juurikaan ole eroa. Sinä itse olet kannattanut vaalikampanjoissa niin sanottua nuivaa manifestia, johon on kiteytettynä oma maahanmuuttonäkemykseni, niin mikä on se ekologinen lokero uudelle vaihtoehdolle? Mitä uutta te tarjoatte äänestäjille? Siima. Tämä on varsin perusteltu kysymys ja ensinnäkin haluan sanoa, että tämä meidän ratkaisumme ei liity Jussi Halla-ahon henkilönä, sinänsä hänen yksittäisesti puheenjohtajana. Minä arvostan edelleen monella tavalla Jussi Halla-ahon tekemää työtä ja toimintaakin. Mutta täytyy sanoa, että niin kuin tämä Ilta-Sanomien juttu oli, niin kyllä meillä on vahva käsitys siitä, että pitkän ajan kuluessa on tehty taustatyötä sen puolesta, että tämä puolue, joka ei enää meille ole poliittinen koti, niin kaapataan. Ja se on kaapattu. Mutta jos olet samaa mieltä Jussi Halla-ahon kanssa monestakin asiasta ja arvostat vastaan häntä, niin siihenkin kyllä. Eli me näemme, että tämä maahanmuuttokriittisyys sinänsä poliittisena linjana ei ole se ongelma. Ongelma on ne tahot, jotka nyt ovat olleet tämän kaappauksen takana, joissa ei ole enää kyse kriittisyydestä, vaan on suorastaan ihmisyyden vastaista toimista, ihmisarvon vastaista. Ketkä ovat näitä tahoja, joihin on nyt viitattu tässä ainakin yhden päivän aikana? En lähde spekuloimaan järjestöillä nimillä, mutta kyllä meillä on vakaa käsitys Ovatko siitä, he perussuomalaisten kansanedustajia? Kyllä varmasti heitäkin joukossa on, mutta paljon on myös, sanotaanko minun nähdäkseni, puolueen ulkopuolisia toimijoita, jotka ovat halunneet vaikuttaa siihen. Joko Jussi Halla-aho on myös heidän uhrinsa nyt jollain tavalla, koska ei minä lähde Jussi kaapattu. Halla-ahosta tekemään mitään uhria. Hän osaa vastata omasta puolestaan ja omasta toiminnastaan ja minusta hän on siinä vilpitön varmasti, että kun hän sanoi, että hän olisi valmis ollut hallitukseen menemään, mutta toisaalta minusta ristiriitaista on se, että ensimmäinen varapuheenjohtaja Laura Huhtasaari toisaalta sanoi, että hän on valmis oppositionkin ja minusta näyttää siltä, että moni muu, toisin kuin varmaan puheenjohtaja Halla-aho, niin oli mieluummin lähdössä oppositioon. Kaikki minusta toimintapoliittisesti viittaa siihen. Olitko lähdössä mielellään oppositioon? Meillä oli vilpitön halu jatkaa hallituksessa. Me emme vaatineet kiristyksiä emmekä muutoksia olemassa olevaan hallitusohjelmaan, emmekä turvapaikkapoliittiseen toimenpideohjelmaan. Vaadimme ainoastaan meille tärkeiden kirjausten täysimääräistä toteuttamista hallituskaudella ja tämä vaatimus todettiin mahdottomaksi. No, tiedätkö sinä, Jussi Halla-aho, keitä ovat nämä tahot, joihin on viitattu, nämä vallankaappaajat? No, nämä ovat mielikuvituksen tuotetta. Minua itseäni vastaan käytiin hyvin aggressiivista kampanjaa pitkin kevättä ja vielä äänestyspaikallakin. Itse asiassa Sampo Terho oli ainoa, joka näkyvästi mainosti äänestyspaikalla ja hyvin aggressiivista kampanjointia käytiin todellakin puoluekokouspaikan ympärillä. Minun kampanjani on rajoittunut niihin paneelitilaisuuksiin, joita puoluetoimisto on järjestänyt eri puolilla Suomea. Niin, et osaa nimitä näitä tahoja. No, minä tiedän sen, että äänioikeus puoluekokouksessa oli perussuomalaisten sinne saapuneilla jäsenillä. Eivät ole mitään junttaporukkaa, vaan he ovat perussuomalaisten jäseniä. On puhuttu siitä kuitenkin, tai on liikkunut tämmöisiä tietoja, huhuja, että oli 2 henkilöä, jotka masinoivat tätä kampanjaa, jolla saatiin tämä enemmistö puoluekokouksessa. Tiina Elovaara, onko sinulla tietoa, ketkä ovat nämä vallankaapparit? En tiedä heidän henkilöllisyyttään, mutta tähän Jussin esittämään aiempaan kysymykseen vastaisin, että mikä on se ero hänen ja Sampo Terhon välillä, niin
Sampo Terhoa ei ole tuomittu hänen sanomisistaan ja mitä tulee näihin taustajoukkoihin, niin ihan vilpittömästi toivon, että Jussi niitä miettii ja tarkistaa, sillä kyllä me ollaan nähty, että Suomen vastarintaliike toimii joidenkin keskeisten henkilöiden lähellä, ollaan nähty Suomen Sisun toimintaa, Hommaforum on oma osastonsa ja kaikki nämä henkilöt eivät ole ideologisesti lähtökohtaisesti olleet perussuomalaisia. Mutta eivätkö nämä samaiset tahot ovat saaneet kuitenkin toimia perussuomalaisten kanssa jonkunnäköisessä yhteistyössä tai samoissa piireissä kuitenkin aiemminkin? Miksi juuri nyt siitä nostatte metelin? Tätä keskustelua on kyllä käyty, tätä ei ole siedetty, mutta nyt vastuu tästä eteenpäin ei ole enää meillä. Ja tämä oli yksi niistä tekijöistä viikonloppuna ja tänään, miksi olemme tämän pöydän ääressä. Mitä sanot, Jussi, koetko sinä, Tiina, lainkaan ongelmalliseksi sitä, että esimerkiksi ryhmätoverisi Simone Elo on mainostanut vaalien yhteydessä Hommaforumilla ja esittänyt siellä hyvin maahanmuuttokriittistä materiaalia? Voin vastata tähän. Voisin vastata omasta. Annetaan Tiinan ensin vastata ja sitten Simon saa vastata. En halua leimata Hommaforumia täysin, mutta olen ymmärtänyt, että siellä käydyt keskustelut eivät kaikki ole aivan asiallisia ja varmasti siellä käydään myös asiallisia keskusteluita. Mutta nämä on niitä tahoja, joiden ympärillä liikkuu sellaisia arvoja ja toimintatapoja. Kysymys on myöskin toimintatavoista, joita emme hyväksy. Minkä takia nämä on nyt nostettu tosiaan? Vielä kysyn vielä tähän tikunnokkaan nämä foorumit ja Suomen Sisut ja muut. Ne ovat kuitenkin saaneet toimia sen perussuomalaisten varjon alla, jossa tekin olette olleet mukana jo pidemmän aikaa. Tämän puoluekokousviikonlopun jälkeen itsekin tietysti onnittelin puheenjohtajan valinnasta ja esitin, että mennään yhdessä ja yhtenäisenä eteenpäin. No tähän olikin juuri tulossa, että miksi näin sanoit? Mitä sen jälkeen muuttui? Minulla on ollut koko ajan se halu, että mentäisiin yhdessä ja yhtenäisenä. Mutta mitä sen jälkeen muuttui? Sain enemmän tietoa tästä asiasta, että kyseessä on ollut operaatio puolueen kaappaamiseksi. Viittaan tämän Ilta-Sanomien juttuun jonkin muihin tietoihin, jotka minulla on tullut ja jotka ovat palapelit menneet yhteen siinä, että mitä näin siellä puoluekokouksessa, mitä kuulin siellä. Ja tässä ei tapahtunut demokraattista valintaa, niin kuin se katkaisi minun kamelin selkäni ja viittaa myös omassa ajattelutavassani siihen, mitä tasavallan presidentti sanoi, että maahanmuuttokriittisyys on täysin hyväksyttävää, mutta näen, että tietyt tahot, jotka nyt toimivat puolueen kaappaamiseksi, niin ei ole enää vain kyse maahanmuuttokriittisyydestä, vaan sitten jostain synkemmästä. No, olisiko tämä, Jussi, jotenkin voitu nyt sitten kuitenkin puhua paremmaksi tämä tilanne, jos oli huoli tästä vallankaappauksesta, mutta kuitenkin kuulostaisi siltä, että suht samat arvot ja tavoitteet politiikassa on. Olisiko tämä kuitenkin jotenkin voitu ratkaista? No kyllähän tietysti älykkäänä nuorena miehenä Simone Elo tietää sen, että se, että jotain sanotaan Ilta-Sanomissa, ei tee sitä automaattisesti totta. Kyllä pitää pystyä erottamaan huhut faktoista. Olisi varmasti voitu keskustella, jos olisi ollut halua, mutta täällä toisella puolella ei päästy yli siitä, että demokratia tuottaa joskus vääriä epämieluisia tuloksia ja minkälaista keskusteluyhteyttä ei ole yritettykään. Niin kyllä me kunnioitamme puoluedemokratiaa, mutta ensisijaisesti tässä kohtaa eduskuntavaalien valitsemia, äänestäjien valitsemia edustajia, jotka ovat itsenäisiä toimijoita. Ja täytyy sanoa, että näimme siellä puoluekokouksessa myös sellaista toimintaa ja muun muassa sellaisia tervehdyksiä sinun tultaessa valituksi, jotka eivät sovi siihen kontekstiin. Miten vastaat tähän? Ehkä et ole itse niitä nähnyt ja sen takia toivon Viittaatko vilpittömästi. käsitervehdyksiin? Viittaan. Toivon, että tarkistat nämä asiat ja vilpittömästi uskon, että sinulla on vahva tahto tehdä ehkä rehtiä politiikkaa rehtien ihmisten kanssa, mutta työtä on varmasti edessä sen kanssa. Onko Jussi Halla-aho ok tehdä natsitervehdys perussuomalaisten puoluekokouksessa? No enpä ole yhtäkään natsitervehdystä nähnyt perussuomalaisten puolueella. Jos on valokuvia, niin pitääkö puheenjohtajan jotenkin puuttua asiaan? Tämä on nyt hiukan hankala tilanne. Minä en ole nähnyt puoluekokouksessa yhtäkään natsitervehdystä ja sanomattakin on selvää, että jos joku sellaisia tekee, niin ei ainakaan minun hyväksynnälläni. Se on hyvä kuulla. Kiitetään tässä vaiheessa Jussi Halla-ahoa tästä ja jatketaan täällä vielä tämän uuden ryhmän kanssa. Kiitoksia. Niin,
puhutaan nyt sitten vähän tästä uudesta ryhmästä, joka tuli tänään perustettua. Tai ainakin näin sanoitte, että se on tänään perustettu ja tämä ei ollut mikään pidempiaikainen suunnitelma. Onko tosiaan näin, Simon Elo, että tätä ei suunniteltu vähän jo pidemmän aikaa? Viime viikonlopun tapahtumien jälkeen tämä käynnistyi. Nämä 20 kansanedustajaa ovat olleet toisinsa yhteydessä ja todenneet, että tämä on ainoa vaihtoehto. Meillä ei ole mahdollista jatkaa perussuomalaisten eduskuntaryhmässä ja ei varmaan myöskään perussuomalaiset puolueessa. Me halusimme luoda uuden liikkeen, uuden vaihtoehdon, myös toivon liikkeen, hyvin vahvasti siltä pohjalta, että mitä positiivista me haluamme tähän yhteiskuntaan tuoda. Mikä tässä on uutta, puhut uudesta liikkeestä, jos teillä on kuitenkin sama hallitusohjelma kohta noudatettavana ja kuulostaa myös siltä, että kovin paljon ei ehkä teidän ryhmän ohjelmakaan tule eroamaan perussuomalaisten ohjelmasta. Mikä tässä on uutta? Toimittajakin vielä odottaa, että ohjelmaa, meillä ei ole puoluetta tässä takana, meillä on eduskuntaryhmä ja puolue on yksi vaihtoehto, jota tässä harkitsemme ja johon mahdollisesti lähdemme sitten myöhemmin sitä rakentamaan. Mutta se, mikä on tietysti tällä hetkellä tilanne, on se, että me haluamme jatkaa ja olemme valmiita jatkamaan Juha Sipilän hallituksen. Me olemme jo 2 vuotta sitten sitoutuneet siihen ohjelmaan ja täytyy sanoa, että jos me emme siinä olisi sitoutuneet. Mikä tämä uusi nyt on kuitenkin? Sanon vielä, että tulisi ennenaikaiset vaalit. Suomi ajautuisi hallituskriisiin, missä se ei tällä hetkellä ole, vaikka tuolla niin lukee. Ja sitä kautta valtaan tuli sellaiset voimat, jotka todennäköisesti peruvat monet ne hyvät asiat, mitä me olemme talouteen, sote-uudistukseen ja muutaan saanut. Mitä se uusi on, niin viittaan tässä nyt sellaisiin puolueisiin, kuin esimerkiksi Emmanuel Macronin puolue Ranskassa. Varsin nollasta niin sanotusti lähtenyt uskottavalla puoluejohdolla, uskottavalla toiminnalla ja saanut vahvaa kannatusta. Uskon, että tällaiselle uudelle liikkeelle on Suomessakin tilausta. Perussuomalaisia on pidetty ainakin enemmän Front Nationalin hengenheimolaisena tuolla Ranskassa, eli äärioikeistolaisen Marine Le Penin puolueen, ja Ruotsista sitten ruotsidemokraateista on ehkä haettu jonkunnäköistä hengenheimolaisuutta. Ja nyt Simon Elo puhuu Macronin puolueesta. Tällä en siis tarkoita välttämättä heidän suoraan poliittista ohjelmaa, vaan sitä ajatusta siitä, että luodaan uskottavalla poliittisella joukolla ja sitä kautta niin uskottavalla manifestilla, mikä se onkaan, niin uusi liike, joka tarjoaa uudenlaisen tavan toimia politiikassa. Meillä on näitä vanhoja puolueita monta. Onko jotain konkretiaa, Tiina, vielä annettavana siitä uudesta? Ainakin se ero nyt tulee, että puhuin aiemmin tässä toimintatavoista ja tavasta käyttää poliittista kieltä. Nyt mukana on hyvin vastuullisia edustajia, joilta tuskin tullaan näkemään sellaisia ulosottoja, jotka loukkaavat kenenkään ihmisyyttä tai ihmisoikeuksia. Onko se nollatoleranssia ulos saman tien ryhmästä, jos joku vaikka sosiaalisessa mediassa jotain sopimatonta kommentoin Helsingin Sanomille, että meillä on yhteinen käsitys siitä, että nollatoleranssi täytyy olla rasismille. Tällä ei nyt viittaa mihinkään muuhun puolueeseen ryhmittymään, mutta me haluamme, kun lähden puhtaalta pöydältä, niin tehdä tietyt reunaehdot hyvin selviksi. No, palataan vielä tähän ryhmän perustamiseen sen verran, että kuka sen ensimmäisen puhelun soitti? Sitä en osaa suoraan sanoa, kuka ensimmäisen puhelun soitti. Minä en ainakaan ollut ensimmäinen, kuka sinulle soitti? Vai kenelle sinä soitit? Niin, tiedän, että tänään tiedotusvälineissä on spekuloitu, että onko tätä puuhattu jo aiemmin. Ja on varmasti totta, että on yksittäisiä edustajia, jotka ovat miettineet jo viime viikkoina, että olisiko jotain, mitä voimme tehdä. Mutta mitään suunnitelmaa ei ole ollut valmiina. Mutta joku on kuitenkin tehnyt tänäänkin sen ensimmäisen liikkeen. Kuka se oli? Me soittelimme usean henkilön kesken ja viimeisen 2 vuorokauden aikana tämä kaikki on tapahtunut pala palalta yhdessä. Eli en osaa nimetä aidosti ketään yksittäistä henkilöä. Timo Soini on jättäytynyt nyt vähän taustalle. Hän puhuu itsestään rivin jäsenenä. Mikä on Soinin rooli jatkossa? Hän on rivin jäsen, mutta toivoakseni jatkossa myös ministeri. Ja meillähän on vaatimuksena hallitusyhteistyöhön niin, että sama ohjelma, samat tavoitteet, sama kokoonpano. Mutta haluan korostaa sitä, että jos on sellaista ajatusta jollain ihmisellä, että me tekisimme tätä omasta mukavuuden halustamme, niin puoluetuki jää perussuomalaiset RP:lle, niin kuin lainsäädäntö sanoo, ryhmätuemme totta kai saamme, mutta jos katsoo meidänkin saamaa osaa palautetta, suuri osa myönteistä, mutta myös negatiivista, niin se kertoo siitä, että ei tätä mukavuuden halusta tehdä, vaan isänmaan puolesta. Miten aiotte taloudellisesti nyt sitten tulla toimeen, kun puoluetuki jää tosiaan perussuomalaisille ja säätiön rahatkin varmasti
menevät perussuomalaisille. Eduskuntaryhmän ryhmärahat tulee ihan normaalilla eduskunnan säännöillä niin meidän kansanedustajamäärän mukaan. Ja ei tässä nyt sentään köyhiä olla kuin kirkonrotta, mutta ei nyt rahoissakaan kylvetä kuin Roope Ankka. Ei politiikkaa pitäisi tehdä rahavoimalla ylipäätään. Eikö se ole realiteettia kuitenkin, että ryhmän pyörittämiseen menee rahaa? No varmasti se jossakin määrin on, mutta Suomen eduskunta antaa perusresurssit siihen. Mä olen itse henkilökohtaisesti tehnyt kaikki kampanjani joko 0 euron tai hyvin pienellä summalla. Mä uskon ihmiseen enkä rahaan, niin mä toivon, että tämä joukko on sellainen, että ratkaisut löytyy myös taloudellisesti. Hyvä, otetaan keskusteluun vielä 2 herraa mukaan. Hallituspuolueita, keskustaa ja kokoomusta tulivat tänne edustamaan keskustan eduskuntaryhmän puheenjohtaja Antti Kaikkonen ja kokoomuksen kansanedustaja Ben Zyskowicz. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. No niin. Aloitetaan nyt ihan tunnelmakysymyksellä, että miltä tämän päivän tapahtumat ovat tuntuneet, Antti? No ei ole politiikka tylsää ainakaan, jos joskus niin väitetään. Viime päivät kaiken kaikkiaan hyvin värikkäitä ja varmasti historiaan jääviä myöskin Suomen politiikassa. Ja kyllä kieltämättä tämä heidän porukan rohkea veto, niin kyllä se kova temppu oli kerta kaikkiaan. Ben. Aina sattuu, kun tapahtuu, sanoi masokisti. Eli kyllä tässä viime aikoina niin on ainakin... Tiettyä masokismia tässä on ollut. Niin, ja ajattelin enemmän viitata siihen, että viime aikana aika paljon on tapahtunut. No mikä sai nyt sitten keskustan ja kokoomuksen vakuuttumaan siitä, että tämän uusi vaihtoehtoryhmän kanssa voidaan tehdä yhteistyötä, mutta halla-aholaisten kanssa ei voitu? Mikä se oli se oleellinen ero? No ehkä meillä oli luottoa siihen, että tämä kokoonpano, mikä heillä on, niin vastaa paremmin sitä 2 ensimmäistä vuotta hallituksessa olleiden perussuomalaisten henkeä. Ja huoli oli siitä, että tuo Halla-ahon johtama puolue taas lähtee semmoiseen suuntaan, että tulee arvokysymyksiä, arvoristiriitoja, käytännön ongelmia erilaisia. Luotto oli siihen, että tämän porukan kanssa päästään eteenpäin. Heidänkin kanssa on käyty tässä tämän päivän aikana kyllä ihan perusteellisia, tiukkojakin keskusteluja, mutta oma eduskuntaryhmäni hyväksyi tuossa juuri vähän ennen kuin tulin tänne tämä uuden ratkaisun ja meidän porukka on valmiina. Mikä se tiukka keskustelu oli, joka käytiin? Mistä asiasta? No kyllä, haluttiin käydä läpi heidän kanssaan Eurooppa-politiikkaa ja arvokysymyksiä ja kaikkia näitä, mitä käytiin myöskin sitten Halla-ahon kanssa läpi. Haluttiin varmuus siitä, että tämä yhteistyö voi kestää ja kyllä me siihen uskomme. Ben, täällä on todettu jo aiemmin tässäkin studiossa, että Sampo Terho ja Jussi Halla-aho eivät kyllä hirveästi eroa toisistaan. Silloin kun kävivät puheenjohtajakampanjaa, niin itsekin sanovat, että ei meillä ole oikein eroja. Niin mikä kokoomuksessa sitten ratkaisi sen, että terholaisten, soinilaisten uusi vaihtoehtoryhmän kanssa voidaan tehdä yhteistyötä, mutta ei Halla-aho? No en ota itse asiassa kantaa nyt näihin kampanjapuheisiin. Voidaan ajatella, että kampanja-aikana korostetaan tiettyjä näkökohtia. Ne syyt, minkä takia Petteri Orpon johdolla näytimme punaista korttia Halla-ahon johtamalle puolueelle, ne on aika hyvin käyty viime aikoina läpi. Eli se oli tämmöinen kokonaisarvio, jossa tietenkin keskeisessä roolissa oli se, että kun kaikilla puolueilla tietysti on omat arvonsa, niin sitten tämän Halla-ahon puolueen, me katsomme, että perussuomalainen puolue muuttuu uudeksi siellä Jyväskylässä, niin tämän Halla-ahon puolueen kanssa meidän arvot ja heidän arvot on liian kaukana toisistaan. No sitten tämän päivän ratkaisusta nyt pitää ihan katselijoille sanoa, että meidän eduskuntaryhmän kokous on kesken tai oli ainakin äsken kesken ja siellä tätä tämän päivän ratkaisua puidaan ja keskustellaan. Tietysti en ollut paikalla niissä keskusteluissa, missä Simon ja Antti oli, mutta tietysti meidän kannalta on tärkeää, että hallitusohjelman suuri linja saa vahvistuksen. Me on nähty, että Suomen talous on kääntynyt, työllisyys paranee, talous kasvaa, työttömyys vähenee, mutta kuitenkaan ei vielä olla näillä näkymin saavuttamassa esimerkiksi sitä työllisyysastetavoitetta tai ollaan kaukana julkisen talouden tavoitteesta. Eli näitä on tietysti haluttu. Mitä arvelette, että kokoomuksen eduskuntaryhmä nyt siellä päättää tänään? No, tuleeko vihreää valoa aikaa, heille? Mitä itse ehdin keskustelua kuulla, niin tätä ratkaisua pidettiin hyvänä ja luotto siihen porukkaan, joka on muodostanut tämän uuden eduskuntaryhmän, on vahva, koska meidän näkökulmasta niin tietyllä tavalla ennen oli tämä Soini-puolue, jossa oli tämmöinen halla-aholainen siipi ja nyt sitten on Halla-ahon puolue ja nyt sieltä se Soinin siipi, en nyt henkilöittäin ajattele, niin on omana porukkana. Niin me on aikaisemmin luotettu tähän Soinin porukkaan ja luotetaan edelleen.
Täytyy nyt ensin korostaa, että tässä ei ole kyse Soinilaista, Halla-ahosta meidän näkökulmasta. Tässä on nyt kyse siitä, että puolue kaapattiin sellaisen liikkeen taakse, joka ei edes liity enää kehenkään henkilöön. Ja sellaisille arvoille, tavoitteille, joita me emme voi hyväksyä. Mitä tulee tähän hallitustilanteeseen, niin olen tässä samaa mieltä kollegoideni kanssa, että hallitusohjelmaan mekin olemme sitoutuneet niihin taloustavoitteisiin, mutta sen lisäksi täytyy sanoa meidän puolestamme, että myös katsomme, että työllisyys, talous ovat kehittyneet sillä tavalla suotuisasti, että katsomme, että lisäleikkauksille ei ole tarvetta. Ja tästä myös aikanaan ovat eduskuntaryhmien puheenjohtajat ja puolueen puheenjohtajat hallituksessa puhuneet tähän suuntaan ja katsomme, että sekin on tärkeää. Puhutaan vielä ihan lyhyesti ministerisalkuista. Nyt on jo ilmoitettu tänään, että samat ministerit jatkavat sama määrä ja samoilla positioilla, jos olen ymmärtänyt oikein. Nyt kuitenkin heitä on huomattavasti vähemmän. Ei ole enää 37 kansanedustajaryhmässä, vaan nyt on 20 virallisesti, eikö niin, uusi vaihtoehto ryhmässä? Tällä hetkellä virallisesti todennäköisesti määrä nousee. No mutta kuitenkin heitä on paljon vähemmän, niin minkä takia sama määrä ministereitä voi jatkaa? No tämä oli yksi sellainen asia, mistä oma eduskuntaryhmäni kävi keskustelua, että voiko näin olla, mutta päädyimme tämän hyväksymään osana tätä kokonaisratkaisua. Ja ei se nyt itse asiassa ollenkaan ainutlaatuinen tilanne ole myöskään Suomen poliittisessa historiassa, että se ministeriöiden määrä suhteessa eduskuntaryhmän kokoon menisi ihan jonkun kaavan mukaan, vaan joskus on eri syistä arvioitu näitä monellakin tavalla ja nyt on tämmöinen poikkeuksellinen tilanne ja meidän porukka tämän oli valmis sitten hyväksymään. Varmistamme tällä tämän hallituksen toimintakyvyn. Mitä kokoomuksessa tuumataan tästä? Tästä asiasta keskusteltiin ryhmässä juuri kun sieltä lähdin ja niin kuin Antti sanoi, niin ei tämä ole ainutkertaista. Mä oon ollut niin pitkään politiikassa, että mä muistan, että silloinen keskustapuolue vaati aina ministerimäärää sen mukaan myös, mitä kokoomuksella on kannattajia, koska haluttiin varmistaa niin sanottu ei-sosialistinen enemmistö näissä punamultahallituksissa. Ei nyt mennä siihen. Itse en ollut silloin mukana. Mä melkein viittaan siihen, mitä pääministeri Sipilä näyttää tänään todenneen, että eräällä tavalla niin kuin vanha hallitus jatkaa. Oliko tämä teille ehto, että tulette hallitukseen? Kyllähän meillä lausunnossa, minkä ryhmä tänään yksimielisesti antoi julkisuuteen, niin oli, että sama hallitusohjelma, sama kokoonpano. Ja täytyy sanoa, että kyllä minun käsitykseni, kun olen saanut viestejä myös kokoomuksen ja keskustan edustajilta, niin arvostetaan myös sitä tekoa, minkä teimme tänään hallituksen hyväksi. Ja me katsomme tietysti myös isänmaan hyväksi, uhraten myös mahdollisesti oman poliittisen tulevaisuuden. Niin. Lyhyesti vielä, Antti, oliko tässä pakko nyt myöntyä siihen, että samat ministerit saavat jatkaa, jos se oli ehto hallitukseen tulemiseen ja kriisin purkamiseen? Ei pakko, mutta tästä syntyi luonteva tie ratkaista tämä pattitilanne. Toki oltaisiin voitu lähteä katsomaan sitten muutakin hallituspohjaa, siihenkin oli kuitenkin edellytyksiä, mutta sinänsä kun tämä hallitus on saanut vanhalla pohjalla kuitenkin paljon päätöksiä aikaiseksi ja Suomen viimeinkin nousu-uralle, niin, ja uskomme, että tämän porukan kanssa yhteistyö voi suurin piirtein samaan tapaan jatkua, niin kyllä meillä se valmius sitten on. Valitettavasti meillä aika loppuu. Keskustelut kyllä varmasti jatkuvat muilla foorumeilla ja myös täällä A-studiossa huomenna. Uskoisin näin, että huomennakin puhutaan vielä näistä hallituskuvioista. Tervetuloa huomenna mukaan, mutta nyt oikein hyvää illan jatkoa. Moi moi!